Eli nappilistaa varten poimitaan 3 silmukkaa 4 kerroksen matkalta. Niin kuin tässä näkyy, niin mulla on tässä tämmöisiä ikään kuin 3 silmukan ryhmiä. Niistä väleissä mä oon jättänyt 1 kerroksen poimimatta. Näkyy tämmöinen pieni kolo. Ja silmukat poimitaan tämän aina oikean reunasilmukan ja ensimmäisen sileän neulen silmukan välistä tuosta poikittaisesta langasta. Ja koska tuo reunasilmukka on aina oikea, niin joka toinen lanka nyt jää vähän tuonne alle ja joka toinen tulee tuohon päälle, eli se on tuon nurjan silmukan vieressä. Eli poimitaan 3 silmukkaa. Noin. Tämä jää välistä. Poimitaan seuraava. Ja 3 peräkkäistä silmukkaa. Tuosta päältä, alta ja seuraava on kanssa tässä päällä. Ja näin jatketaan loppuun asti. Eli 1 välistä, sitten 3 poimitaan, 1 välistä ja 3 poimitaan.